Ystävyysjuoksutapahtuma Helsinki City Run keräsi ennätysmäärän juoksijoita puolimaratonille. Helsinki City Run on kasvanut muutamassa vuodessa Suomen suosituimmaksi juoksukilpailuksi. Tänään matkaan lähti 13 174 juoksijaa. Lukema on toiseksi suurin Suomen urheilukilpailujen historiassa. Vain Finlandia hiihto keräsi vuonna 1984 enemmän osallistujia, yli 13 200. Miesten reilun 21 kilometrin kisan voitti Yhdysvaltain Carlos Rengifo. Naisten sarjan ykkönen oli Helsingin IFK:n Maria Söderström. Suomen ja Tanskan välinen jääkiekon MM-kisaottelu alkaa näillä hetkillä Kakkoskanavalla. Sen vuoksi seuraavat urheiluutiset ovat tarjolla jälleen huomisiltana. Viihdyttävää kiekkoiltaa. Näkemiin.